5-vuotinen poika joutui yllättäen lammaspaimeneksi jo sodan jälkeisenä aikana. Ja se on pitkä se aika pienelle pojalle paimenessa. Minulla oli puukkoja aina. Minä veistelin kaikenlaista, jotainkin pikkueläimiä jo silloin heti ennen kouluikää. Sieltä ne tulee sitten, mitä lapsi leikkii, sitä hän isona taitaa. Kuvaveistoviikot sai alkunsa vuonna 1984. Meillä oli veistosmatka Valuaan Ranskaan, lumeveistokilpailuun, jossa tavattiin italialaisia myös. Ja he esittelivät, että heillä on tällainen kuvaveistotapahtuma Cortinodan Pezzossa ja tervetuloa UPI. Se jäi kytemään. Esittelin kaupunginjohtaja Carlo Elimataiselle, että olisi tämmöinen mahdollisuus käydä veistämässä ja tutustumassa. Sanoit, että meihän nyt sinne ja ota selvää ja mitä ne tekevät siellä, niin tämä saattaa olla hyvä idea. Meikä se siinä veistin teoksen Ultima Thule, kertomuksen Lapista. Ja yllättäen voitin koko sen kansainvälisen kilpailun. No se oli sitten Entraan sisäänmeno kansainväliseen kuvanveistäjäyhteisöön. Sen jälkeen menin kutsuttuna Ferraran renessanssikaupunkiin. Siellä torilla oli veistotapahtuma ja se oli symposio. Korttina oli kilpailu. Ja minä olin ottanut kelohongan pätkiä tuollaisia parikymmentäsenttisiä mukaan. Ja tapahtuman lopussa sitten kyselin, että mitäs arvelette, jos tulisitte veistämään Suomen Lappiin tällaisesta materiaalista? Mitä? Eihän siellä ole kuin jääkarhuja, tuli porukasta. Sitten se purkautui nauruksi, sanoi, että jos sä kuvittelet tällaisia tapahtumia järjestävässä siellä, niin mehän tullaan. Yhdistys perustettiin, saimme myös valtionrahoitusta heti suoraan ministeriöstä. Ja kaupunginjohtajasta tuli ensimmäinen puheenjohtaja yhdistykseen. Ensimmäinen tapahtuma, 7 kuvaveistäjää eri puolilta maailmaa jo silloin. Seuraavassa yli 20 ja parhaimmillaan 33. Tällä tavalla siitä tuli heti traditio. Meillä on näiden 20 vuoden aikana ollut lähes 300 ammattikuvaveistäjää kaikilta 6 mantereelta. 7. mannerhan on etelänapamanner ja pingviinit ei veistä. Kun veistäjät on valittu, kutsut lähtee ja pyydetään materiaalivaraukset. Käyttöön annoimme alkuunsa moottorisahat. Se meteli oli hirvittävää, kun oli joku parikymmentä kuvaveistäjää. Me päätimme sitten heti, kun tuli sähkösahat markkinoille, siirtyä sähkösahoihin. Ja nämä me annettiin. Puut ja kenties jotakin muuta materiaalia, joka oli niin kuin meidän kustannuksien sisällä. Ja veisto tapahtuu sitten 7 vuorokauden aikana keskiöön auringossa, jota me markkinoimme. No yleisö oli tietysti hämmästynyt. Se oli ihmettelyä ja ensimmäinen tapahtuma jo saavutti hyväksynnän. Meillä oli ensimmäisen veistoviikon teema Kalevala, mutta sitten sen jälkeen se muuttui symposiumiksi ja teema vapaa. Näin se tuli erittäin monipuoliseksi meidän veistotapahtuma. Haida-intiaanien harvinaisuus, naiskuvaveistäjä, ainoa, oli meillä 3 vuotena veistämässä. Sitten tuli Maori Uudesta-Seelannista. Sitten tuli Balin saaren, Balin kulttuurissa. Tämä toi aina uutta. Tämä paikka, missä me nyt istumme, on 1865 valmistunut metsänhoitajan puustelli. Tuo halli on vanha uiton venevaja. Se on Suomen halvin taidemuseo, tuo näyttelyhalli. Puuthan tykkäävät olla siinä, koska metsästähän ne on tuotu, ne kelohongat. Ja ne on tottuneet siihen säävaihteluun jo metsässä. Ja kun katto pitää, ne säilyy tuossa vaikka miten monta sataa vuotta. Ja niin monet diplomaatit, esimerkiksi Englannin suurlähetystön diplomaatti,
vieraili, oli monta tuntia rouvansa kanssa. Sanoi, että tämä on ainutkertainen paikka maailmassa, että säilyttäkää tämä. Tämä on helmi. Ja meillä on ehkä 120-150 veistosta koko ajan tässä kaupungissa nähtävissä, kun joku sanoo, että kun niitä ei näy missään. Ihmiset on tottuneet. Ja tätä voidaan pitää veistosten kaupunki. Vuosi miljardit, vuosituhannet liittyy yhteen näissä teoksissa, esimerkiksi tuossa meidän näyttelyhallissa. Tarinat, jotka yhtäkkiä kytkeytyy pieneen lappilaiseen Kemijärven paikkakuntaan, ympäri maailmalta olevat tarinat, niin se on niin voimakas kuvio, että niin enhän voinut olla tekemättä jotain kuvanveistoviikkoa.